Tervetuloa kuuntelemaan hetkinen ohjelmaa. Ohjelman nimi tulee saman nimisestä Raamatunlukijan liiton julkaisemasta Raamatun oppaasta hetkinen Raamatun lukemiseen. Tänä keväänä olemme näissä ohjelmissa keskittyneet Raamatun merkitykseen, sen paikkaan, arjessa ja työssä ja myös moniin eri tapoihin viedä sen sanomaa eteenpäin. Minä olen Anu Ylhäisi ja tänään vieraanani on nuorisotyön ohjaaja Santtu Perki. Tervetuloa. Kiitos. Kiva olla täällä. <laughs> Kiva kun olet. Äh, Santtu, milloin sä aloit itse lukea raamattua ja miksi? No rippikoulussa se tuli, tuli, tutuksi ja sitten nuorisotyössä jonkun verran sitä käytiin, joten oli nuorten raamiksia ja muita. Mutta sitten 21-vuotiaana mä tein nuorisotyön ohjeen viransijaisuutta Käpylän seurakunnassa ja Silloin mä innostuin, mä luin raamatun läpi ja tein siihen merkintöjä ja, le leikkasin tai liimailin ja, askartelin semmoisen oman näköisen raamatun. Ja se oli kyllä hyvä aikaa. Se oli aikaa ennen somea ja ennen internettiä, niin, mm -hmm. niin tota, oli aikaa tämmöiseen. Onko sulla se tallessa vielä? Se on tallessa joo, mutta mä oon myöhemmin saanut sitten, sitten tota uudemman ja, ja, sekin on aika, aika lailla jo kulunut. No joo, mutta se on ihan hieno, kuin se ensimmäinen alkuperäinen. Ja hieno kuulla, että sä oot niin työtä tehdessä innostunut. Se Joo. On kyllä, se on ihan mahtavaa. Näinkin voi käydä. Joo, siis Jumalan tieto ovat merkitykset, niin, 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 sanotaan. Niin, kyllä, kyllä, No, oot tosiaan nuorisotyön ohjaajana ja nytkin ja olet jo. Kuinka kauan sä oot tehnyt tätä työtä? Nyt? No mä just laskin, että mä oon neljällä vuosikymmenellä tehnyt, 96 mä aloitin ja, ja sitten vähän on ja off, mutta viimeiset 20 Vuotta on nyt ollut herttuunemme seurakunnassa. No niin, se on aika pitkä, pitkä rupeama, kyllä. Ja on maailma muuttunut, nuorten maailma varsinkin siinä aikana. No joo, ehkä yhteiskunta ja maailma muuttuu, mutta kyllä niin nuorten ja nuorten tarpeet pysyvät niin edelleen samoina. Niin, no se on totta kyllä. Joo, No millaisia juttuja nuorisotyössä on menossa just nyt ja millainen tuo korona-aika oli, oli teidän työssä? No meillä vappuna vietettiin nuorten kanssa yökirkolla ja, ja vielä ehditään pitää yksi leiri ennen kesää. Ja sitten ollaankin toukokuun valmistaudutaan riparikesään, huolehditaan leiritavarat kuntoon ja, ne valmistellaan isosten kanssa kaikki kohdalle, että sitten kun kesä ja leirit alkaa, niin kaikki on valmiin. Olette yön kirkolla. Mitä siellä tapahtuu? No se oikeastaan lähti nuoret Nuoret halusivat viettää yön kirkolla. Ja, ja tota, tehtiin pizzaa, ei sen takia, että nuorten aina tehdään pizzaa, vaan sen takia, että se on helppoa ja mm. se vie aikaa. Jokainen saa tehdä mitä haluaa. Ja pelattiin tota erilaisia pelejä ja pingistä ja, ja juteltiin ja, ja laulettiin. Ja kaikenlaista tämmöistä. Sitten vanhat sedät meni nukkumaan ja nuoret jäi vielä hillumaan sinne aamulla. Sitten herättiin, syötiin aamupalaa ja lähtiin kotiin. No niin, kuulostaa semmoiselta monipuoliselta ja mukavalta seurakuntaelämältä. Kyllä. Joo, ja nimenomaan nuoren näköiseltä. Mm, joo, kyllä, kyllä. No, miten tämä korona-aika? Oliks, millaista aikaa se oli nuorisotyössä? No, no, se oli oikeastaan semmoista, että yhtäkkiä, niin kuin kaikkien muuallakin, niin kaikki muuttui, että ei saanut kokoontua. Ja, nuorisotyöhän on perinteisesti ollut nimenomaan yhteen kokoontumista, yhdessä tekemistä ja olemista. Niin jouduttiin sitä aika nopeasti reagoimaan siihen. Mm. Ja tota, meillä se ensimmäinen kevät meni niin, että me vaan parantiin ovet kiinni ja, ja mentiin muihin töihin niin sanotusti. Mm. Mutta tota, kun, kun on hirveän moni, moni niin kuin, taho järjesti virtuaalisesti kaikenlaista, niin me ei haluttu siihen lähteä. Ja ehkä, ehkä omasta mielenkiinnosta, mutta myöskin se, että, että kun nuoret oli pelkästään koulun kautta niin paljon Teamsissa ja Zoomsissa Mm. missä olikin, niin me ei haluttu lisätä sitä enää. Mm. Ja, ja ei haluttu enää, että kun ne on 8 koulussa, niin sitten ruokavälkällä voi tulla juttelemaan Santun kanssa mm. virtuaalisesti. Mm. Niin haluttiin nimenomaan, että he ei ole silloin koneella. Yeah. Ja totta, me ei pidetty mitään virtuaalisia kokouksia, ei, ei nuorten iltoja netissä eikä muuta. Ja, ja heti kun rajoitukset antu myötä, me kokoonnuttiin pienemmissä porukoissa ja, ja niin isoissa kuin pystyttiin oli paljon kahdenkeskeisiä kohtaamisia livenä. Ja tota, se johti siihen, että aina kun jotain pidettiin, niin oli hirveästi nuoria mukana. Ja, ja nyt koronan niin loppuvaiheessa, jos näin voi sanoa, niin meillä on enemmän isoisia kuin koskaan aikaisemmin. No, se on kyllä hieno kuulla. Ja myöskin mun mielestä, mä että rohkaisevaa, jos joku on tuskaillut sen kanssa, että ei, ei pystynyt tai jaksanut tai tullut järjestetyksi niitä, niitä etäjuttuja, niin, niin se ei ole mikään katastrofi. Kyllä. Ja joo. nimenomaan nuorilla on valtava tarve, niin kuin tietysti muillakin ihmisillä, mutta erityisesti nuorilla niin kuin kohdata ikätovereita ja kohdata muita ja viettää aikaa yhdessä ilman, ilman sen suurempaa niin kuin tarkoitusta tai, tai niin kuin koulutusperää mm. tai muuta. Mm, kyllä, joo, se on ihan totta. No, muutama vuosi sitten sä osallistuit Raamatulukien liiton Nuoret ja Raamattu eli Nuora työryhmään. Me suunniteltiin silloin... Tällaista Liftari-sanasta Life-lehteä ja myös Liftari-pro-nettisivustoa, joka on suunnattu nuorisotyön ohjaajille nimenomaan. Ja silloin mietittiin sitä, että miten voisi välittää raamatun sanomaa erityisesti rippikoululaisille sen ikäisille, sen ikäisille nuorille. M mitä sä sanot, Santu, että miten nuoret suhtautuu raamattuun ja sen sanomaan? Raamattu on nuorille yhä vähemmän tuttu. Että kodeissa raamattu on jo esillä. Koulussa uskonopetus on muuttunut ehkä yhä enemmän käsittelemään muita aihekokonaisuuksia. Esimerkiksi riparilla täytyy aloittaa opetus ihan perusasioista, koska nuorilla ei ole mitään taustatietoa raamatusta olemassa. Ja raamattu koetaan tavallisena kirjana, jos on vanhoja tarinoita, osa viihdyttäviä, osa ei. Mutta raamatun sanoma sen sijaan puhuttelee. Eli, eli haasteena onkin saada nuoret ymmärtämään raamatun merkitys ja sen sanoman välittäjän. Joo, toi on kyllä ihan totta. Eikä se, eikä se ole kyllä pelkästään nuorilla, vaan kyllähän se on kenelle hyvänsä, että kun ymmärtää sen merkityksen, niin sitten se alkaa erää. Joo, että et, nykypäivänä niin jos perustelee raamatulla jotain, niin, niin, niin se ei niin kuin riitä perusteluksi, niin. vaan, vaan tarvitaan jotain niin kuin muuta. No se lukee raamatussa, mutta entä sitten? Mm, joo, kyllä, kyllä. No mainitsin tässä nämä sanast, Liftari-sanasta lifee ja Liftari Pro-nettisivuston jos ajatellaan nyt näitä ripareita, jotka on nyt kesällä edessä, edessä niin tota, millaista apua nämä materiaalit voi tarjota vetäjälle? Me ollaan jaettu niitä life lehtiä konfirmaatiossa, jotta riparin jälkeen on sitten helppo jatkaa raamatun tutustumista ja sen oppimista, kun riparilla toivottavasti on syttynyt semmoinen pieni kipinä siihen suuntaan. Ja riparilla mä oon hyödyntänyt sitä Liftari Pro-materiaalia silloin, kun mä oon suunnitellut opetusta ja raamattoryhmien materiaalia. Ja se on hyvä, kun on monenlaisia ideoita, mistä ammentaa ja mitä käyttää, koska omat ideat on usein aika vähissä. Mm, joo, joo, ja sitten jos saa jonkun idean, niin siitä voi sitten jatkaa ja laajentaa. Joo, joo. aika harvoin sitä niin kuin mitään ideaa käyttää sellaisenaan, mutta, mutta muokkaa siitä sitten semmoisen itselle sopivan. Joo, kyllä, ja se onkin, se onkin parasta. Parasta juuri niin. No, sulla on tosiaan vi, kahtena viime vuonna ollut näillä sun ripareilla tämmöinen Raamatulukien liiton järjestämä Andreas Kummi, joka on sitoutunut rukoilemaan sen teidän leirin puolesta ja sitten tosiaan maksanut näille riparilaisille näitä liftarisanasta Life-lehtiä, joita voitte sitten jakaa. Onko se jotenkin huomannut, että tällaisen kummin merkitys on jotenkin tuntunut siellä leirillä? No, mä sanoisin, että rukouksen voimaa epäilee yleensä eniten ne, jotka ei itse siihen turvaudu. Ja meillä herttoimiseurakunnassa on saatu erittäin hyvää palautetta onnistuneista ripareista ja ihan varmasti sillä on ollut merkitystä, että niiden puolesta on rukoiltu. Eikä vain yleisesti niin kuin rukoiltu, vaan ihan täsmä rukoiltu tiettyjen riparien tiettyjen ohjaajien ja tiettyjen riparilaisten puolesta. Meidän ripareilla on ollut hyvä henki ja mun kokemuksen mukaan siellä missä on hyvä henki, niin siellä on pyhä henki. Mm, se on muuten hyvin sanottu. Se on kyllä totta. Joo, jos joku, joku nyt, Andreas Kummi, vaikka sattuu tämän nyt kuulemaan, niin tämä on, tämä on hieno, hieno palaute. Andreas Kummi tosiaan, he sai tietoonsa niin kuin riparin vetäjien nimet ja, ja sitten sen leirin paikan ja ajankohdan. Eli he tietää, että näinä päivinä rukoilen, siellä on nyt ripari menossa. Joo. Ja sitten tosiaan niitä lehtiä sitten on siellä sitten ollut jaettavana myös. No millaisena sä Santtu näet kristillisen nuorisotyön tulevaisuuden? Nuorisotyöllä ihan yleisesti on nyt valtava tarve. Nuorisotyön nuorisotyö voi tarjota sellaisia suorituspaineettomia kohtaamisen paikkoja, mitä, mitä muualta ehkä ei löydy. Ja meillä kristityillä on myös ainutlaatuinen sanoma siitä, että nuori kelpaa sellaisena kuin nuori on. Nuori riittää ilman, että hänen täytyy suorittaa, eikä nuori ole koskaan yksin rakkauden ja hyväksynä sanomalle on aina kysyntää, erityisesti tämän päivän maailmassa, joka on täynnä vaatimuksia. Mm, toi on kyllä ihan totta. Joo. Nuorten, nuorten nuorten, aikuisten äitinä niin kuin näkee tätä, että mitä se, että se on tiukkaa kilpailua monesti ja monessa paikassa. Kyllä, ja monessa paikassa vaaditaan, että pitää mm. suorittaa ja pitää pystyä ja, mm. ja, aina tulee lisää, mitä pitää tehdä. Joo, kyllä. kyllä. joo, tästä näkökulmasta niin kuin, tämän kristinuskon sanoman ymmärtäminen on, on ehkä, ehkä itse ei ole elänyt ihan niin kovassa maailmassa vielä silloin nuorena. Niin jotenkin eri aikakausina tulee eri asiat näkyviin sitten. Kyllä. Raamatun sanomasta ja kristinuskon sanomasta. No mihin sä ihan erityisesti satsaisit kristillisessä nuorisotyössä? No mun mielestä eniten nuoret tarvitsevat vertaistukea ja mahdollisuutta keskustella. Seurakunta voi tarjota keskustelun mahdollisuuksia tuotettavan aikuisen kanssa, mutta nuoret tarvitsevat myös toisiaan. Et, et seurakunta onkin mahtava ja turvallinen paikka kokoontua yhteen ja, ja, ja viettää aikaa muiden nuorten kanssa. Mutta toisaalta jokainen meistä aikuisista voi olla myös mukana auttamassa. Aika monella meillä elämässä on, on joku nuori, oli sitten sukulainen tai, tai muu tuttu, jolta voi kysyä, että mitä sulle kuuluu. Ja sitä me kaikki tarvitaan. Mutta erityisesti nuoret tarvitsevat nähdyksi ja kuulluksi tulemista. Mm. Joo, tämä oli Tämä oli aika hyvä sanoa, että hän ihan käytännön ohjeen kysyä, mitä kuuluu. Niin, se on mm. helppo yksinkertainen kysymys ja, ja siihen usein vastataan, no ihan hyvää, mm -hmm. mutta, mutta sitten jos, jos, vähänkin ajattelee, että, että sille voisi kuulua jotain muutakin, niin jatkaa sitä kysymystä ja ehkä joku päivä sieltä tulee pidempi vastaus. Joo, toi on myös ihan totta, on valmiutta tai valmistaa itseään myös kuuntelemaan. Joo, Joo kyllä. ja aina ei tarvitse niin tehdä muuta kuin kuunnella, että se riittää tosi pitkälle. Nimenomaan, joo. Tosi hieno. Ja tämä on tosiaan kyllä tärkeä seurakunnan tehtävä myös, myös sitten. Aikuiset siellä nuoria kohtaan. Kiitos Santtu Perkiö näistä ajatuksista ja, ja tota, jotenkin kiitos myös kaikesta siitä hyvästä, mitä olet antanut tähän liiton toimintaan. Kun olet ollut siinä mukana. Kiitos, on, on mukava olla mukana ja hyvää kevättä ja niitä ripareita sitten sinne kaikkeen siihen työhön. Kiitos. Kahden viikon kuluttua tapaamme jälleen. Silloin tähän samaan aikaan alkaa toimittamani uusi ohjelmasarja Raamattu Startti. Raamattu Startissa käydään läpi sata tärkeää raamatun kohtaa, joiden kautta saa hyvän yleiskuvan koko raamatun sisällöstä ja sanomasta. Kutsun tänne studiolle kristittyjä nuoria aikuisia keskustelemaan kanssani noiden raamatun kohtien herättämistä ajatuksista. Luvassa on siis mielenkiintoinen matka, jolla otetaan raamatusta selvää. Tämän ohjelman tuotti Raamatun lukijan liitto. Raamatun luku opas hetkisestä ja myös liftarisanasta sanasta lehdestä saa tietoa ja ne voi myös tilata numerosta 045 122 3664 – ja sivuilta rll.fi.